enemmän teihin kysymyksiä. Eiku! Nään! Okei. No niin. Eli mä selailen täältä näitä, mutta saa siis laittaa kommentteihin kanssa kysymyksiä selviytyjät jaksoista numero 11. Mä luin niitä vähän etukäteen, mutta mä nyt täältä lunttailen ja palkkaan tähän jonkun anyway. Katsotaan eka joku toinen. Okei, no mennään vaikka tota niin, tähän. Tätä on kysytty eniten. Koskemattomuuskisa. Miksi mä luovutin? Miksi mä luovutin niin paljon Nikoon? Harmittiks mua yhtään, että mä luovutin? Bla bla bla. Toi skaba oli siis se tuntui niin mun kisalta. Heti kun mut lähti ne 3 palikkaa, en mä pysyin siellä. Mä huomasin, että kaikilta muut, kun lähti ne palikat ja ne kaatui heti, mä olin, että okei, jes. Että mä vien tän koskemattomuuden tänään. Niin, totta kai se vähän harmitti, se häviö. Tai se, että niinku voitti, koska tiesi silleen itse, että olisi voinut voittaa. Mutta tota, en mä tiedä, kyllä musta mä pääsin ihan hyvin näyttää mun skills siinä. Ja se oli kuitenkin pelimuovi. Tietty se, tota, kaikki kysyi sitä, että eikö mä niinku yhtään pelottanut, että mut savustettaisiin ulos. Koska mulle ei olisi ollut niinku sitä amulettia, kun se olisi ollut Krisulla. Ja sit tota, mulla ei ollut koskemattomuutta. Niin että eikö mä pelottanut yhtään, mut mä olin aika varma siitä, että se meidän suunnitelma pitää, varsinkin koska se koko ajan, kun Krisu, Karo ja Archie oli siellä saunassa, niin mehän käytiin sitä kunnan läpi ja kaikki oli niin messi siinä. Ja me vaan puhuttiin siitä, että miten niin kuin Karolina on saatava ulos sieltä ja niin edelleen. Niin kyllä mä olin aika varma siitä, että mä voin luottaa niin. Mä oon myös tosi... Niin, mä luotan ihmisiin tosi helposti. Niin tota... Sitten Nikon kanssa me oltiin tuttu tosi hyvin toimia, mutta ei koskaan oikein niinku pelattu yhdessä. Niin sitten se, että me niinku oltiin vihdoinkin silleen ruvettu, me oltiin samaa mieltä asioista tälleen. Mä olin, että jes, että okei, okay, kivaa, että mä en niinku ollut samassa tiimissä. Niin sen takia sitten luoti hänen kanssa aika paljon. Eikä mä siinä vaiheessa oikein miettinyt mitään muuta kuin se, että okei, okay, että tää menee nyt ihan pieleen, tää Karolinan häätäminen, jos mä voitan koskemattomuuden. Sitten pitäisi keksiä kokonaan uusi bluffi. Miten sun hermos kesti niin hyvin noissa kisoissa? Sori. Apua. Mä en tiedä. Se vaan, siis se on niin jännää, miten niinku ei ollut yhtään energiaa. Oli kylmä, oli nälkä, väsytti. Mut sit heti kun Juuso alkaa niinku Se kysyy sen, että ootteko te valmiita, ja me kaikki huudetaan siellä ihan täysin, että joo. Niin siinä iskee vaan semmonen adrenaliini, että sä et, ei ole mitään muuta maailmassa kuin se voitto. Niin sitten, jotenkin siellä vaan sit jakso, vaikka ei ollut energiaa. Mä en tiedä, mistä se sit löytyy just sitä kisaa varten, mutta jostain se löytyy. Ja sit oli kans niinku, ne oli oikeesti tosi hauskoja ne kisat. Varsinkin ne jotkut radat, niitä oli tosi hauska päästä tekemään. Mennätkää, mä katson näitä kysymyksiä täällä. Täällä on tosi paljon kanssa näitä englanninkielisiä, mitä löytää täältä. Mut voitte laittaa tosiaan tuohon kommentteihin näitä kysymyksiä kanssa. Pelottiko sä missään vaiheessa, että tippuisit? Totta kai koko ajan, joku päivä. Mut sit taas jotenkin, en mä tiedä. Musta tuntuu, että mä en ehkä ärsyttänyt ketään. Ja sit monet on kysynyt sitä, että eikö mä pelottanut se, että mä oon nyt niinku uhka, koska mä voitin niin paljon koskemattomuuksia. Mut jostain syystä, ketään ei oikein niinku ärsyttänyt. Se musta tuntuu, mun teoria on se, että miksi Krisu ärsytti niin paljon muita, kun se voitti koko ajan. Vaikka me voitettiin niinku saman verran, on se, että kun se voitti niitä palkintokilpailuja ja sitten se pääsi nauttimaan kaikesta ruuasta semmoisesta. Mä en ollut päässyt niinku yhteenkään niistä. Niin sitten ihmisiä ei jotenkin järjestänyt se mun voittaminen tai ne ei pitänyt mua niinku semmoisena uhkana. Katsotaanpa muuta täällä on.
Mikä on sun ja Nikon huijaus? No siis meillä oli vaan se, että tota... Niin täälläkin kysytään sitä. Koska Karoliinalle oltiin... Siis Nikohan meni sinne metsään sanoa sitä, että äänestetään Joalin ulos. Niin me oltiin kaikki väittämässä Karoliinalle, että mut äänestetään ulos. Jos mä olisin saanut koskemattomuuden, niin se ei olisi enää mennyt läpi, koska eihän mä olisi voinut äänestää. Niitä olisi pitänyt keksiä joku uusi tyyppi, ketä äänestetään ulos. Ja se olisi voinut olla vaikka Archie, mutta sitten Archie on vähän semmoinen, että me aina vaan heitettiin se ilmaan, kun piti niinku bluffaa jollekin. Niin tota, musta tuntuu, että se olisi mennyt läpi. Millainen kilpailija ajattelet olevas? Mä en oikein tiedä. Mä vaihoin mun niinku... En mä tiedä. Siis mun koko taktiikka, kun mä lähdin tonne, oli se, että mä yritän olla alussa. Mahdollisimman niinku... en mä tiedä, mä vaan halusin olla kaikkien kaveri ja silleen antaa parhaani ja olla... Ei ärsyttää ketään ja tehdä mahdollisimman paljon kaikkea niinku töitä siellä. Mä en kuitenkaan ollut mikään rakennusmestari tai mitään, niin mä päätin, että en mä todellakaan ole mikään johtaja tai mitään tämmöstä. Mä en ota sieltä niinku mitään tärkeät roolia. Mut tota... Niin, en mä tiedä. Olla vaan niinku avuksi kaikille ja sit myös mukava. Ja pitää vaan niinku kiinni siitä alkuperäisestä liitosta. Tietenkin sitten kesken peliin huomasin, että se ei toimikaan, niin mä päätin, että okei. Okay. Mä alan sit pelaa ja mä näytän niille, mihin mä pystyn. Mua kans pelotti se, että kun mä alan niinku pelaamaan, että mä alan ärsyttää ihmisiä, mut se oli vaan pakko. Muuten ei olisi pärjännyt siellä niin pitkälle. Odottakaa, mä etsin toisen kysymyksen. Sori, mun kahvinkeitin on tuolla taustalla soimassa. Okei. Okay. Sä olisit päässyt saunaan. Uskotko, että sua oltais yritetty pihalle? Kyllä. Ja mä tajusin sen kesken kisaa. Silloin, kun mä olin melkein voittamassa ja mulla kaatui ne palikat, se ärsytti mua tosi paljon, mutta mä tajusin, että hei, että enhän mä voi lähteä tonne. Ja sit kun mä näin kuin rikki, esim. Suvi ja niinku Niko oli sen kisan jälkeen, niin mä vähän jopa, siis mähän hymyilin siinä jaksossa sitä mun häviöä, koska mä en haitannut yhtään, koska mä tiesin, että mä pääsen noitten tyyppien kanssa tonne, ja me saadaan varmasti Karoliina ulos, koska ne on niin vihaisia tällä hetkellä, tai niinku, niitä harmitti niin paljon se häviö. Niin tota, oli itse asiassa ihan kiva hävitä kanssa, eikä mua nyt haita, en mä tiedä. Oishan se ihan kiva päästä saunaan, mutta se on kuitenkin sitten vaan se joku pari tuntia, mitä ne on siellä, ja sitten mennään takaisin kylmälle meidän saarelle. Niin. Ja meillä oli enemmän ruokaa, koska ne oli poissa, niin ei mun nälkäkään jäänyt sitten sen jälkeen. Et ei haitannut, ja kyllä olin ihan varma, että jos mä olisin lähtenyt niiden kanssa, niin mut olisi niin äänestetty ulos sieltä. Tuohon mä vastasin jo. Mikä on se paikka, missä istutte aina nuotion ääressä jakson alussa edellisen heimiksen jälkeen? Eli se on siis aina kuvattu heimoneuvoston jälkeen. No niin, tossa lukeekin. Mut siis heimoneuvostosta mentiin suoraan semmosen niinku nuotion ääreen. Se oli siis siitä heimoneuvostossa joku 100 metriä käveltiin aina, muistaakseni. Joo. Mut se ei ollut siis niinku siellä meidän saarella, vaan se oli siellä heimoneuvoston saarella. Saankohan mä kertoa tämmösiä juttuja? No, joo, eikä sinne... Joo. Apua. Mut joo, heimoneuvoston jälkeen mentiin aina suoraan istuun nuotiolle. Sit mentiin nukkuu. Ja sit alkoi uudestaan juonittelu. Niin se on sit se, mikä näytetään niinku jakson alussa. Se on vähän niinku semmonen recap kans sit samaan aikaan. Kiitos. Ensinnäkin. Tosi paljon. Mulla on tullut tosi paljon kannustavia viestejä, niin kiitos kaikista niistä. Mut joo. Mikä oli haastavinta? Kyllä se semmonen mental game oli ehkä niinku pahit. Että kyllä se kylmyys ja kaikki noi ei nyt kovin kivoi ollut, mutta nekin vaikutti siihen niinku... En mä tiedä.
kaikkea, mitä liikkuu päässä. Ja sitten pää ei oikein muutenkaan toiminut siellä. Ja sitten niin mä silleen, mitä sen sanotaan? Mä mietin asioita niin kuin, miten sanotaan? Mä over analysoin asioita koko ajan. Heti kun joku lähti mustikkaan, niin oli silleen, että okei, että nyt ne aikoo äänestää mut pois. Tai sit, en mä tiedä, se oli vaan niin vaikea siellä jotenkin. Tai sit, jos joku tuli vaikka sanoa jotain kommenttia niin kuin sulle suoraan silleen, että mä en tykkää, että sä teet näin tai jotain semmoista, niin se meni mulla tunteisiin. Vaikka mä näytän siltä, että ei, niin mulla meni kaikki tunteisiin koko ajan. Niin se oli jotenkin vaikea ehkä silleen niin kuin pysyä siellä silleen positiivisena. Pörkäsittekö se, että Karo, Krisu ja Archie liittoutuu teitä vastaan siellä saunassa? Mä olin aika varma, että niin käy. Tai siis me oltiin kaikki aika varmoja, että niin käy. Mun mielestä me puhuttiin sitten Nikon, Suvi, Mariannen kanssa. Että okei, nyt ne tulee tuolta takaisin, ne on tehnyt niiden liiton ja ne luulee, että ne voittaa koko pelin. Varsinkin Karo. Me oltiin niin varmoja. Siis Karosta voi jotenkin hehku semmonen, että hän on voittamassa tämän kisan. Ja siis tosi hyvä, kyllähän kaikki lähti sinne voittaa. Mut jotenkin meitä vaan ärsytti se, kuinka niinku varma se oli siitä. Tai silleen, että kun tuntui, että kaikki vähän niinku oli silleen, että mä nyt yritän antaa parhaani ja voittaa. Niin meistä tuntui vähän siitä, että Karo oli silleen, että hähä, ette pärjää mulle. Niin sit me oltiin silleen, että joo, niitä on 3, meitä on 4, bye bye. Me varmasti saadaan vielä Archie tähän messiin. Mä en muista, kenen idea se oli, että me kerrotaan Krisulle. Mutta muistaakseni, siis kun mä oon nähnyt paljon siitä kommenttia kanssa, että miksi me niinku kerrottiin niille, vaikka meitä oli jo niinku ylivoima, niin se oli enemmän just sen takia, että kun jos ne ei olisi tiennyt, niin ne olisi lähtenyt niinku selvittelemään tätä juttua ja ne olisi voinut sotkea se jotenkin. Niin sitten me haluttiin varmasti ne myös meidän puolelle, niin että me varmasti saadaan edes Karo pois, eikä siinä olisi ketään niinku siellä pilailemassa tätä meidän suunnitelmaa. Tässä muuta. Täällä on jakso numero 12 juttuja, mutta niihin mä en voi vielä vastata. Niihin vastaan sitten ensi viikolla. Syntyykö esim. Leirissä paljon liittojen ulkopuolisia kaverisuhteita? Joo ja ei. No kun ne liitot oli vähän niin kuin ne kaverisuhteet. Että esim. Just Niko ja Suvi tuli tosi hyvin toimeen, niin ne oli sitten liitossa koko ajan. Että kyllä kaikki niinku oli vähän silleen kaveria, mutta ne kenenkaan eniten niinku hengas tai tuli parhaiten toimeen, niin ne oli yleensä sitten just se sun liitto. Mitä Krisuhan tuossa just ei halunnut Karoa sen takia ulos, koska he tuli niinku niin hyvin toimeen. Ja Krisuhan sanoi sitä, että siviilissä näkisi, että Karo on se, kenenkaan eniten tai parhaiten tulisi toimeen, niin sen takia sattui kans äänestää ulos. Niin sen takia hän ne oli kans liitossa. Koska ne tuli niin hyvin toimeen. Hei, mä luen tästä nyt näitä kommentteja vähän, niin laittakaa tähän, jos tulee vielä jotain mieleen, koska tuolla moi, ja ne on laittu tosiaan sinne stomaan kertonut, laittakaa vaan tähän kommentteihin, jos tulee mitä vaan mieleen. Voi kysyä ihan mistä vaan, ei tarvi olla selvityin liittyvää, mutta mä vastaan suomeksi, mitä kuuluu. Hyvää kuuluu, erittäin hyvää. Aina, ja sitten kaikki kysyi kanssa, että mihin muutin, että Helsingin vai Turkuun, niin tosiaan Turkuun. Kuka tippuu ensi jaksossa? Sitä mä en ehkä halua kertoa tässä, koska musta tuntuu, että aika moni suuttuisi, jos mä kerron. Mut ketä te luulette, että tippuu? Lähtisitkö uudestaan todellakin saman tien? Mulla on huivikin valmiin jo, lähetään. Jos joku tulisi nyt koputtaa mua oveen ja sanoisi, että sun on 10 minuuttia aikaa pakkaa, sä lähdet selviytiin, mä sanoisin, kyllä. En tarvi edes 10 minuuttia. Ottakaa mut nyt. Siis se oli niin upea kokemus. Asitko yksi suuri, sä sanois, kyllä. Jolloin missä sun perinteinen juoma on? Mulla ei oo nyt, kun sit mä just muutin, niin mun solmatet jäi ihmaan. Tai se ihmaan. Tää on nyt mun koti. Joo. Jos on vielä jotain kysymyksiä, laittakaa vaan. Jos ei, luulet ehkä Niko. Ai tippuu seuraavassa jaksossa. Okei. Okay. Jos olisit saanut
mitään. Jos mä olisin saanut mitään. Tuliko ikävä? Kyllä. Siis... jos pitää nähdä se, mä, silloin kun mä lähdin siellä, niin mä söin varmaan niin kuin 4 ihmisen edestä kuukauden. Se oli ihan hirveetä. Mikä kilpailussa oli vaikeimmat osuudet sulle? Apa, mikä se toinen kilpailu siellä oli? Se narujuttu. No siis just se, että se niin kuin lauta pysyi paikoillaan. Tai silleen, mitä kauemmas meni. Vähänkin, jos nykäsi sitä, niin nehän kaatui. Niin se oli tosi vaikea, että niin kuin yrittää pysyä rauhallisena, mutta kuitenkin... en ollut tämän lives, niin en tiedä mihin olet vastannut, mutta siis ketä oli selitys niin kaikista ehdessä. Ja ehkä Marjan, sitä ei näytä niin paljon, mutta mä kyllä niin kuin juttelin Marjanen kanssa tosi tosi paljon. Sitten tuli vähän semmoinen äitihahmo mulle. Mitä ruokaa ikävöit eniten siellä? Kyllä perus jotain niin kuin pihviä ja ranskalaisia tai ihan vaan hampurilaista, pizzaa. Kaikkea tommoista niinku... rasvasta ja lihaista, koska se on sitä, mitä siellä ei ollut. Ja kyllä kans niinku aika paljon kaikkea makeaa. Mun teki niin mieli tai just suklaakakkua. Tai sit ihan perus jotain aamupala niinku leipää, missä on jotain kananmunaa ja juustoa ja semmoista. En mä tiedä. Pastaa kans teki tosi paljon mieli. Mut joo. Jos ei enää ole muita kysymyksiä, niin minä poistun. Oho, hiukset vähän sekaisin. Pitää vielä laittaa tuo sänky tuolta valmiiksi, se on vähän keskeeräinen. Mut joo, kiitos kun tulitte katsoa. Tosiaan viime lauantain, joka lauantain on tehnyt liven, missä vastaan kysymyksiin, joten voi käydä katsoa niitä mun IGTVstä. Tääkin menee sinne, että jos liityit nyt vasta... niin voit nähdä, mihin mä vastasin aikaisemmin, jos menet mun IGTVseen. Ja me nähdään sitten taas ensi lauantaina. Enää muutama jakso jäljellä. Ja kiitti uudestaan kaikista viesteistä.